koira kalastaa. Sieltä nappas nyt ensimmäinen löyty. Löyvin väriin nyt sopivan ja nyt on vähän haavin kanssa hakemista. Kuhaa päässyt tuota karkkuun. Mutta ei kuitenkaan pääse. Ja nyt kun on tumma keli, on vähän sateinen ja sattenee ja sitten tommonen pilvinen taivas, niin minä valihin tähän tämmösen tumman väriin, eli speedo on mulla. Eli se on tämä vihreä, missä on tämmösiä kultaisia hilleitä. Sieltä se löi! Aika pieni. Ja parempi. No niin, tulihan sitä mittakuhaakki. Helvetti. Tuas on tuolla kiinni. Uistimet aina tarttuu minun haapiin. Sieltä taas speed on napras. Hyvän kokoinen kuha oli tuokki. Oh! Kahtokki. Kunnon mysyy. Sieltä. Ihan venneen vierestä löi. Ihan löi venneen vierestä. Tai alta. Sanottaisiko näin. Nyt nous. Kahto. Sieltähän se kaveri tuli.
mitta kuhaa. Siellä näkyy kun nousi. 5,2 metriä.